Seuraavassa ennätyksessä harrastetaan päällä eteenpäin liukumista. Mitä se tarkoittaa? Sen meille tulee näyttämään suoraan Brasiliasta capoeira-mestari Bocao. Tervetuloa Bocao ja Valtteri Melkko. Kiitos, kiitos. Hienoa, että olette päässeet paikalle. Varsinaisen huiman tempun tulee kohta tekemään Bocao, mutta Valtteri, sä oot tässä vähän tulkkaamassa. Joo, kyllä, kyllä, tosissaan. Koska meillä on siis Bocao Brasiliasta ja nyt vaan käymässä Suomessa, tai ollut täällä vajaa vuoden verran. Kyllä joo, tähän ei ole vielä ihan suomea opetellut, eikä sitten, tai ei olisi oppinut, ja englantikin vielä, no englanti ei ole kovin hyvä, niin sen takia. Kerro vähän, mistä capoeirassa on kysymys. Joo, capoeira on sellainen 1600-luvulla syntynyt afrikkalaiset, norjat, jotka tuotiin Brasiliaan sinne itäosaan ensimmäisessä, niin kehitti tämmöisen taistelulajin, ne halusi puolustautua näitä orjaisäntiä vastaan, mutta sitten ne halusi myöskin naamioida se vähän niin kuin tanssiksi, jolloin siitä tehtiin tämmöinen rytmillinen taistelulaji. Eli capoeira on rytmillinen afro-brasilainen taistelulaji. Miten Bocao, kauanko oot harrastanut capoeiraa? Quanto tempo que você fez capoeira? Eu desde os 7 anos. Quanto? Desde 7 anos de idade, uns 26 anos. Se on joku 26 vuotta, eli niinku 9-vuotiaasta lähtien okay. On harrastanut. Eiku 7-vuotiaasta, anteeksi. Seuraavaksi on tarkoitus liukua päällä, siis päällään seisten tavallaan, kun päävasti ja liukua pituutta. Niin voitko kysyä, että mistä moinen on temppu on lähtenyt? Como que criou esse show que você vai fazer agora? Vai ser chamado escovão de cabeça. Escovão de cabeça. Pra você. Através de show de capoeira mesmo. Uhum. Movimentos de acrobata de capoeira. Bota a cabeça no chão e sai de lisa. Tähän vaan keksin, että mitä se olisi tekisi näin, että lähtisikin liukumaan lattialla. Onko tämä vaarallinen tai vaikea? Siis vaikeahan tämä varmasti, mutta onko vaarallinen? Tá difícil, perigoso. No. Ei se, mä luulen, että toki jos joku ihan kokematon lähtee, niin siinä voi tietysti niskat mennä. Niin ei ehkä kannata yrittää kotona. No ehkä ei ensimmäiseksi. Ehkä sanoa ei näin, että ei ehkä kannata. Kannattaa aloittaa päällä seisonnasta ja sitten voi ehkä ruveta miettimään, että no vähän jos liukus, pikkasen vaan. Pikkuhiljaa. Tämä on aivan tosi uskomattoman kuulosta. Mä haluan kyllä nähdä, mitä tässä tapahtuu. Katsotaan. Ei tee muuta kuin onnea matkaa. Joo, hei, kiitos. Kiitos. Paljon. Se oli siinä 216 senttimetriä. 216. Joo. Hieno, tosi hieno suoritus. Oh, kiitos. Nyt kerrankin näytetään.